Okei, nyt on auto huollettu. Menen hakemaan sen. Vähän jännittää, että onko siellä kaikki kondiksessa, kun ei ole aina pelkästään positiivista kuullut noista Teslan huolloista, mutta mennään nyt positiivisella NK-asenteella ja odotetaan, että kaikki toimii. No niin, nyt on auto hallussa ja ekaa kertaa mä saan tuon takaovenkin auki tästä näin ja tsekataas miltä tää nyt sit sisältä näyttää. Kaikki näyttää hyvältä. Mä luulen, tää näyttökin näyttää ehkä paremmalta kuin aikaisemmin. Mä en tiedä onko tää oikeesti vaihtunut, mutta silti se vähän vaikuttais. Tietenkin täällä on kaikki resetoitunut. Katsotaan nyt huvikseen tosta. Mä nyt laitan vaikka Turku tähän ihan niinku testiksi, koska sinne on jonkun verran matkaa, että miten nopeasti se laskee sen reitin sinne. No hetken se sitäkin pyöritteli, mutta ei nyt kovin kauan. Että aika sukkelasti menee ja näyttö pyörii ihan siististi. Katsotaan mitä täältä entertainmentista löytyy. No, kaikki pyörii kyllä tosi paljon smoothimmin kuin aiemmin. FM-radiohan tästä nyt on poistunut, että sitä ei ole enää, tässä on enää nettiradio. Tämä huolto tuli nyt sitten vähän halvemmaksi kuin alun perin oli arvioitu. Tässä oli se coolant is low-ongelma ja siihen oli ennakoitu jonkun verran töitä, en muista mitä kaikkea. Se olikin pelkkä anturivika, eli siellä on joku semmoinen kellukea anturi, joka oli jumittunut ja se jouduttiin sieltä vapauttamaan. Mutta samalla ne kuitenkin teki takuuseen sen akun huollon, akun tiivistämiseen ja muut. Mutta se itse anturihomma maksoi vaan 100. Takaoven korjaus menee myyjäliikkeen piikkiin ja sitten mä itse noi päivitykset maksoin. Tässä on mulla nyt sitten tää pikalatausadapteri. Se sisältyi tuohon hintaan ja sitten tosiaan toi tietokone päivitty. Siellä on nyt itse asiassa LTE. Eli ei ole enää 3G-liittymää, että tämän pitäisi olla nyt sitten sukkelampi toimimaan tämän tietokoneen. Mut joo, kaikki meni odotusten mukaisesti. Auto toimii, päivitykset on asennettu ja kaikki jees, että kyllä tämä oli ihan bueno suoritus. Katsotaan mitä seuraavan kerran keksitään. Moikka!